Tuo on semmonen auto, joka on se on niinku vimpa päällä. Kaikilla pitäisi olla tuommoinen. Pirun kylmää vettä. Tuossa ei kyllä etene mihinkään. On vielä kuitenkin päästä tuossa. Välkommen till ny video. Ollaan hallilla, tai siis olen hallilla, Eetu on armeijassa. Sanoin viime videolla, että ei ainakaan autojen kanssa touhuta. No kyllä me touhutaan, mutta ei Eetun auton kanssa. Mä oon päivällä käynyt ajamassa 7 tänne hallille, niin otetaan se sisälle, pessään se, imuroidaan se ja sitten jos mahdollista ja mä saan liikuteltua tätä Volvoa, niin vaihdetaan siihen myös talvirenkaat. Sitten mulla oli vähän tarkoituksena, että mentäis tuonne pihahalliin, veetäis sinne roikka, laitettaisiin sinne väliaikaisvalo ja käytäisiin vähän laskemassa sitä, että kuinka paljon siihen väliseinään tarvitaan niitä materiaaleja käydä hankkimassa. Tulee aivan sairaan siisti juttu. Oikeesti. Mä oon innoissani. Mä oikeesti on innoissani tosta pihahallista. Toivottavasti me vaan saadaan tää nyt startattua kunnolla, että päästäis niinku touhuamaan. Aivan ensin niin siirretään tätä vanhaa kukkaa tästä näin eestäni. Smell like a old car. Laakipeli. Mun mielestä parhaimpia värejä, mitä varmaan auto voi saada, on... Tää on kyllä melko rööttän. Milloinhan viimeksi pestyt tätä? Ei huva. Ei huva. Pessää nyt äkkiä tuo, niin... Mulla ei oo nyt tähän hättään parempia niin pesuvehkeitä, niin nää saa nyt kelevata, mutta on kuitenkin... On Arthur Kingiä. On. Semmonenkin löytyy. Oho. Mennäs tippua. No tuossa ja... Sitten on vähän liuotinpesuainetta. Itse olisi kyllä mukava, kun olisi semmonen seinä, missä olisi kaikki pesuvehkeet hienossa järjestyksessä ja sieltä voisi aina sitten ottaa ja siellä olisi kaikki. Mutta semmoista nyt ei oo, mutta me tehdään semmonen. On kyllä ihan pirun kylmää vettä. Ospa kesää ja sais näitä autoja vessät tuolla pihalla. Jokivedellä. Jokivesi on mutta siitä mielestä hyvä, että siitä ei jää kalakkia ollenkaan pintaan. Jos tää auto mulle jäänee, niin minä näytän sitten miten oikeaoppisesti tummennetaan takavalot. Eikä siihen käytetä teippiä. Sos nyt besty. Mulla ei oo mitään hienoja kuivausliinoja nyt tähän hättään, niin saa olla tuommoinen. Imuroidaan vähän sisältä ja pitäisi olla jotakin vinyylipesuainetta. Mutta noihin penkkeihin ei taida olla, mutta katsotaan. On kyllä uskaltaa, ei hyvänen aika. Tämmöstä tää on, kun ei pidetä huolta.
Otetaan aivan ensimmäisenä nuo lattiamatot pois tuolta. Hyvin saastaa. Kuinka paljon tonne on hiekkaa päässyt väliin. Ajattelin ihan suosilla, että vetää sen painepesurilla näin ja jätän kuivumaan. On niin kauhean näköistä. Huhhuh. Pistetään volta tulille. Löytyi tämmöstä ainetta. Tää on vinyyli- ja kumin hoito. Sanoo koelauvat ja nämä osaat sitten siistittyä. Ja tässä vähän joskus investoida jotakin pesuaineita. En tiedä, onko tätä edes tarkoitus käyttää näin, mutta nyt mie kuitenkin käytän. Kommentoikaa, jos mie teen jotakin aivan typerää tällä hetkellä. On nyt käyty läpi, en mä ala sen kummemmin siihen enempää mitään tekemään. Että otan parempia pesuaineita ja se oikein satisfy-videoita, mutta se saa nyt jäädä siihen makkaamaan. Lähdetään me etsimään roikkaa, vetään pihahalliin. Vähän, että mitä mä haluaisin sinne ja miten kaikki tehtäisiin. Ja lähdetään viemään sähköjä sinne. On kyllä aivan peili jäällä. Loppu roikka kesken. Ja ei aivan yltänyt. Vähän laittaa hauskaa jatkoa. Tämmönen paikka. Tässä on pyöreästi joku, olisiko 80 neliötä. Se on niinkö 8 metriä leviä ja mitähän tässä olisi syvyyttä. Mutta tähän olisi tarkoitus tehdä välisein tuohon kohtaan, mihin tää loppuu. Loppu nyt tuohon tehtäisiin. Kaikki tämmöiset rikkinäiset seinät niin korjattais. Nuo ovet saa jäädä tuommoiseksi nyt mitä on, että ne on aika tyyriitä sitten, kun mä haluttais siihen semmoset pari ovet, että se ei olisi semmonen perinteinen autotalliovi, joka nousi sitten niin ylös, koska se viepii valitettavasti tältä katosta sitä tilaa ja mä haluaisin tämän koko katon täyttää sitten niin valoilla. Tuonne nurkkaan olisi kiva tehdä niin se kulku. Nythän tässä on tämmönen pieni ovi. Tässä on tämmönen pieni ovi, mutta kun nämä on vähän huonot nämä ovet, että nämä niinkö näkyy, että ne on tämmöiset todennäköisesti itse tehyt. Ne ei oikein niinkö lämpöä pidä, että ne on vähän niin, olisi sillä lailla ajateltiin, että lyötäisiin nuo umpeen ja sitten saataisiin tänne jonkinnäköinen lämpö talveksi ja päästä sitten talven aikana tää touhuamaan. Tässä on aika hyvin tilaa. Kun jos miettii, niin
Siihen mahtuu ihan helposti 2 autoa vierekkäin ja sitten kun syvyyttä kuitenkin on jonkun verran, niin pitäisi vähän nyt laskea, että kuinka paljon tarvitaan uutta kyprokkia tänne. Sittenhän nämä on aika huonossa maalissa. Kaikki seinät maalattaisiin. Että tämmönen projekti on niinku ihan kaikki. Kaikki niin rikki nämä seinät. Melkein tekisi sillä lailla, että leikkaisi vaan apauttarilla 600 tai 60 senttiä lattiasta ja laittaisi vaikka vesivaneerin tai jonkun vastaavan tuohon. Ja tästä tulisi kyllä hyvä. Tämä pitäisi vaan alkaa tyhjentää ja saada joku lämpö, niin pääsisi sitten niin laittaa, niin tekee tätä lattiaa tänne. Siellähän on uusi maali alla. Toimiikohan nämä edes? Aukeakohan? Auki. Mut joo, tämmönen paikka. Ottaa ihan sillä lailla, että ajaa rukiin tänne ja rukkilavaalle sitten tavaraa. Ja eiköhän kerätä pika pois. Kyllä se on nyt nähty. On rattivaihetta ja on kuule. On tuningi. Kuule kun Eetu saa tän ajoa ensi kesänä, niin aletaan ajaa kilpaa. Se ei kyllä etene mihinkään. Se on vielä vuodenkin päästä tuossa. On siellä niin liukas pihalla, että mä viittin rukilla lähteä sinne pööpöileen. Niin pitää ihan päivällä tulla mennä tyhjentään se. Vielä yksi juttu, että tänne pöydän alle niin säästänyt kaikkea. Siellä on tammea, tiikkiä ja lehtikuusta ja mitä kaikkea mulla siellä onkaan. Vaatte kun joulu aina lähenee, niin aina joku kyselee jotakin äitille ja iskälle ja tuttavalle ja serkulle, niin valmistaa jotakin, keksisi jonkun jutun ja jaetaan joulumieltä ja annetaan ilmaisen. Mitä olette mieltä? Pitäisikö mä tehdä jotakin sisustusjuttuja tai vastaavaa? Eikö se aika hyvä idea? Ai että. Tässä on vähän huonommassa kunnossa penkki mitä meikäläisellä. Tää on niinku vanha korppu tämä. Onko vaapeli? Mitä me nyt tarvittais? Se on 8 metriä leviä pyöreästi se. Tai se on 8 metriä leviä se seinä. Niin mä mietin vaan semmoista, että onko ne pakko olla ihan, no on ne tietenkin, jos meinaa kyprokin laittaa siihen, niin silloin se on täytyy olla 600. Tehdään kunnolla, niin se on kunnolla, kyllä ne pitää kunnolla tehdä, ei niitä voi niinku, tähän nyt on oikoteta on. Kyprokkilevy on 1200 leviä ja se on 2700 korkea. Sitten jos sitä pohjasta ottaisi, kato, mitä mä ajattelin, että olisi joku 600 sen siivun ottaisi ja laittaisi sitten vesivaneerilla tai sitten tommosella ospilevyllä. Semmonen levy sitten siihen pohjalle ja siihen sitten päälle lista. Semmoinen perfektionisti, että pitää olla jotakin siistiä ja pitää olla vähän tämmöistä. On tietenkin tämmöisen vähän suunnitelmia. Ensin pitäisi tehdä nuo perusasiat kuntoon. Halunnut mennä kyllä touhuamaan tuonne, mutta siellä on sen verran liukasta. En viitti lähteä rukille, se on sitten kuitenkin kiinni tuolla, niin se on loppuilta sitten sitä revitään sieltä. Kaikkea sitä on tullut touhut. Tää on harmittaa, kun tää meni vaan pilalle. Tää oli semmonen harjoitusveos. Äläpä nyt piippaa siinä. Kaikilla olisi tämmönen vanha Mersu, niin me ei tarvittais autokorjaamoita. On semmonen auto, joka on niinku, se on niinku vimpan päällä. Kaikilla pitäisi olla tuommoinen. Sitten kun tulee niinku tiukat ajat, niin noilla autoilla niinku selvitään. Uudemmat autot, niin näillä ei tee niinku mitään. Tiedätkö, mie lähden nyt nukkumaan. Kiva kun katsoit video. Palataan seuraavalla videolla. Ensi videolla lähdetäänkin leviin. Moro!